me tehdään nyt Se on delfiiniseppä täällä taas. Me tehdään nyt se haaste, mistä me puhuttiinkin ensimmäisessä meidän yhteisessä videossa. Ja se meidän haaste on Laulajahaaste. arvaa laulaja. Että teidän pitää arvata, tai siis meidän pitää arvata, että ketä laulajaa me tarkoitetaan. Ja tekin saatte osallistua siihen, mutta ei kommenteilla, koska... Ja me kerrotaan tää sitten videon lopussa. Että mikä on oikein, mitkä on oikein. Niin, mutta videon aikana yrittäkää kommata sitten tuohon alas. Sinne Niin, jos te katsotte tätä, niin älkää heti, älkää kattoko tätä videoa samalla kun te yritätte keksiä, koska vikassa lopussa saattaa. Okei, mä oon vika, onko sä eka ja sä toka? Mä oon eka. Okei, sano ne kaksi. Mä oon vika. Koska mä oon vika. Nää. Okei, eli siis Eli pitääkö mun sanoa niinku videolla? sun pitää nyt sanoa, kun tää video on päällä, että miten se niinku, esim. Jos mulla olisi Antti Tuisku, Esim. niin esim. Antti Tuisku ei mulla kuitenkaan oo, koska mä sanoin sen, esim. Antti Tuisku, niin silloin mä voisin sanoa, että se on tehnyt Keinutaan biisin ja se on aika tunnettu ja se on ollut tänä vuonna vain elämässä. Elikkä tälleen. Vain elämä. Noniin, tajusitko? Joo. Noniin, aloita. Okei, siis tää laulaja on 52-vuotias. 10 vuotta mun mummu on nuorempi. Mun mummu on siis 62. Onks toi Kaija K? No katsotaan sitten lopussa. Niin. Sitten se seuraava. Okei, se on 25-vuotias. Ai niin, ja se laulaa Levikset repee. Oiskohan toi... Anna, mä tiedän tän, mutta se saa arvata. Tää oli mulle ainakin helppo, kun mä heti eka kertaa. Onkohan se JVG? Nähdään videon lopussa. Melkein, varmaankin. Tai sitten, koska JVG. No niin. Sitten tulee Eevin vuoro. Siis ei Eevin, vaan Eevokin. Mutta Eevokki halusi, että mun Evukin vuoro olisi nyt. Okei, elikkä tää on sellainen erimaalainen laulaja ja tällä on mun lempinimi. Sen nimen. Everi. Joo, Everäppäri. Oh no. Mä joudun keksiä uuden. No, okei. Sanotaan nytten, sä joudut sanoa nyt yhden vastauksen siitä koska yksi niistä oikeista. Ja Eevikin joutuu. Eevokki! Joo. No niin, sano nyt se yksi vastaus ainakin. No joo, mutta Eevokki joutuu nyt sanoa sitä. Joo. Eli se, mistä mä eka kerron, on Kaija K. Okei. Ja nyt on mun viimeisen vuoro, elikkä Eevokki. Vastaus oikein. Mutta siis joo. no niin, mun vuoro vielä. Siinä tehtiin toi, eli se on mun vielä. Mietitäänpäs. Jos mulla oli se, niin... Kaksi kelloa. Ottakaa, että mä katon puhelimessa. Aha! No niin. Se laulaa, että mun sydämestä puuttuu palanen ja... Robin. Olisiko Robin? Katsotaan sitten myöhemmin. Sitten Eevokki. Ja muista, sä kerrot sen toisen. ensimmäisen. Mutta me arvataan se, mutta sit sä sanoit, että... vastauksen Onko ja se sit sitä oikein? tokaa sä et sano. Okei. No mulla on semmonen laulaja kuin, joka laulaa sellaisen laulun kuin 2080. Sanni! Ja se oli oikein. Yes! No niin, vielä viimeinen. Seuraava. Se laulaa sellaisen laulun kuin, onko se nyt kaksoisolento ja ton enää ei ole kiire. Tuuli! Olisiko Tuuli? Katsotaan sitten. Mitä Ai, te nyt on veikkaa? en mä keksi. No niin, nyt loppus. Kerropas sen toisen vastaus. Okei, se on Sinisabotage. Läheltä piti. Sitten mun toisen vastaus oli Robin. Ja entäs sun toisen vastaus? Mun toisen vastaukseni oli Tuuli! Näin, tässä oli meidän video tällä kertaa. Okei. Moikka! Eli siis tilatkaa ja tykätkää, jos tykkäsitte, eli painakaa peukku ylös. Jos ette tykänneet, peukku alas. Mutta mieluiten kyllä peukku ylös.
mainos. Meillä ei ole katsojia ollenkaan. Ei vielä, mutta sitten me mainostetaan ja kertokaa muillekin tästä. Okei, moi!